kilonewtonmetriä, nostovoimaa 50 kilonewtonmetriä, kääntövoimaa. Tuota voimaa tarvitaan suurissa metsissä rinteissä. Rinteissä tarvitaan myöskin nosturipöydän kallistumaan. Se kallistuu 20 astetta molempiin suuntiin etelään. Katsotaanpa kuinka siellä harvestelipää noin 8 syöttää puuta. Tuohon 8 on tuttu näkemään väärin. Eli erilaisen suuremman harvestelun yhteydessä sen syöttövoimaa on 5 kilonewtonia. Se lähtee rasvapottaa maahan. Todella tyylikkäästi erkovia puuta. Siellä nähdään jatke. Arvoisa yleisö, kiinnittäkääpä huomenta tuohon jatkeeseen. Siinä ei ole liukupaloja, vaan jatkeen alla ovat rullat. Näin jatke liukuu ulos ja sisään kevyesti, säästäen polttoainetta, säästäen mekaniikkaa, tuoden mukavuutta kuljettajalle. Noin, sieltä otetaan seuraava runko. Koska Ponsse tekee kaikki koneen keskeiset komponentit itse, niin myöskin nosturit kuormaa